Okay. I start countdown 3, 2, 1, go. After go, you straight legs, you just fall head first. Okay. Oh, it's really high. Oh. Atlıyorum. Kalp atışlarım hızlandı. Go. Oh. Ah. Yeah. Ah. Oh. It's perfecto. It's really perfecto. It's the best thing I've ever seen. Oh. Oh. Yeah. Ei ainakaan muista. Oh. Yes. Noin. Siellä vielä vaakapeitsi, jos jotain kiinnostaa. Tulkaa Kynkäsen jotain Arassipukusta vähän hihan pielestä ja kiinnostaa mennä vähän vaakajuoksuun, niin me lähdetään kyllä vetää ihmeessä. Voidaan luvata hienoja palkintoja sille, joka pystyy saavuttamaan tavoitteen. On 2, 1, Haaleri-merkki ja sitten on vähän ennenkin jo. Sanotaan tilanteen mukaan, että kumpaa on tarvetta. Kaikkien aikojen komein mies ja